Meillä on tullut paljon kyselyä siitä, että miten verkkokaupan maksuliikenteen ja tilaukset saa yhdistettyä kirjanpidossa. Mulla on siihen ratkaisu, ja tämä hoituu FlashNode-integraatioiden avulla. Anna, kun mä selitän sulle, että miten se käytännössä toimii. Täällä meillä on sun verkkokauppa, ja täällä on Netvisorin kirjanpitojärjestelmä. Verkkokaupassa on ostoskori täynnä tuotteita, ja tuotteiden maksamiseen täällä on Patreonin palvelu. Nyt kun asiakas maksaa tuotteen, niin varat tilitetään Paytrailille alkuun. Tässä tapauksessa tuosta ostoskorista syntyy tilaus. Paytrail puolestaan tilittää varat verkkokauppiaalle ja se on nähtävillä täällä Paytrailin kauppiaspaneelissa. Tilauksen tiedot puolestaan on nähtävissä verkkokaupan taustahallinnassa. Nyt FlashNode-integraatio, se tuo nämä molemmat yhteen tänne Netvisorin kirjanpitojärjestelmään. Tän avulla sulla pysyy paremmin varastosaldot ajan tasalla ja sä pystyt pitämään kirjanpidon oikea-aikaisen. FlashNoden, Paytrailin ja Netvisorin avulla verkon pyörittäminen on paljon helpompaa.